takaisin ennätystehtaalle. Minun ja Epun toimenkuvaa ennätystehtaassa voisi luonnehtia sanomalla, että vaikka me olemme tuomioissamme tiukkoja, niin hiusten halkomiseen me emme sentään sorru. Eikä meidän tarvitsekaan, sillä siitä pitävät meidän vieraamme huolen. Tervetuloa ennätystehtaaseen, Harri Anttila! Terve, Harri. Terve. No niin, sä yrität siis nyt sellaista ennätystä, missä sä halkaiset puukolla hiusta. Miten se niin kuin käytännössä nyt tapahtuu? No kohta se nähdään. Otetaan päästä hius ja pannaan tuohon teräsuuhun ja siitä lähdetään siivuttaa. Mä ymmärsin, ei se sen kummempi. Niin, sä oot Pohjanmaalta kotoisin ja sun vaaris on tehnyt tosiaan sellaisen tuloksen, että hän on niin kuin halkassut sen 7 osaan. Kyllä. Onko se ihan mahdollista? On. Seuraavaksi ennätystehtaassa nähdään siis hieman tavallisuudesta poikkeavaa hiustyyliä. Ole hyvä, Harri. Siitä hius siis käteen. Siitä, kuule, ei tämä tämän kummempaa. Ja sitten lähemmän kuule siitä teemme latva päästä. Mm. Ja sitten lähemmän tästä. Okei, siitähän se kivasti lähti jo. No niin, jos vaari on tehnyt 7, niin paljonko uskallat luvata? No, eikö pojasta polvi parane aina? No onhan se jo parantunut, kun 10 on mennyt. No niin, okei. Siinä se pikkusen hurttas katkesi, mutta se on nyt niinku kahtena. Selvä. Ai että ahan, jos taas iski, se on niin suuri lastu, että mutta kivasti jollittaa sieltä tulee. Että se on tuo ahan, jos tulee, vaikka näitä on 30 vuotta halakunian harrastanut tätä hommaa, niin Kato, se on ihmisen elämässä tuo ahneus iskee itse kullekin välillä niin päälle. Niin se on. No on se nyt kumminkin 4 jo, että Se on jo taidetta tuokin. No, kyllä siihen joku vuosi pitää jo harjoitella. 5-vuotiaasta asti sitä. Niin, sä aloitit vaarin polvella, niinkö? Niin. Onko tuo 5, mikä nyt tulee jo? Joo, kyllä se sitä. Nyt se meni poikki. Nyt meni. Ei. Ai. Kyllä nyt, meni. Kaverilla käsi kyllä vapisee, mutta kyllä meidän täytyy... Alisuoritus. Niin, kyllä meidän täytyy lähteä nyt kuitenkin siitä, että 5 on loistava suoritus. Siitä lämpimät onnittelut, mutta kiitos. Kun tarina kerran Pohjanmaalta kertoo, että vaari on tehnyt 7, niin hyväksytään tämä ennätystehtaan uudeksi hienoksi ennätykseksi. Lämpimät onnittelut.